Mikko Pajunen. Gardemeister sininen auto ja Pajunen taas sen valkoinen. Alright, we are ready to go. Tony in the blue car, Mikko in the white. Ajattelin, miten hauskaa olisi, jos ne olisikin toisinpäin. Drivers ready, set, go! Oh! Lähdikö sit liikkeelle? Toni, hei, me ollaan 2007 vuoden puolesta välistä ajettu ralleja kimpassa, mutta ei ajeta enää ikinä. Hyvät ystävät siellä patiolla ja siellä varikkoalueen takaosassa, olkaa varovaisia. Te ootte hyviä. Te ootte oikeesti tosi lahjakkaita. Onhan tää vakuutukset voimassa. Ja nyt en puhu autoista. Tony is your leader. 2 laps to go. Mikko right behind him. 1 lap to go for Tony. Crashes. Mikko goes by. 1 more turn. And that is time. Mikko Pajunen, your winner. Ja autojen omistajat kattelee näitä aika levottomin silmin tällä hetkellä tätä veroa, mutta Voi lopettaa jo hei. ei näin äsken lopeta koskaan. Karke laulukuoro. Pitää lähteä, kiire. Älä mene.